Kuusamossa. Koordinaattori Maria Huttunen Tampereen kaupungilta. Riskienhallintapäällikkö Janne Kotilahti Tampereen kaupungilta. Diakonia- ja yhteiskuntatyön johtaja Ilkka Jerppe Tampereen Evolut-seurakunnat. Päivi Repo, seurakuntapastori Tampereen Evolut-seurakunnat. Rikoskomissario Ari Luoto, Sisä-Suomen poliisilaitos. Hyvä. Anu Rohima-Mylläri, Suomen Punainen Risti Hämeen piiri. Ja mä olen Anna-Maria Mauno, viestintäjohtaja Tampereen kaupungilta. Mikrofonia kuljettaa vuorovaikutussuunnittelija Eija Uuttamo tuolla ovella. Tämä lähetys lähetetään suorana Yle Tampereen. Tervetuloa apulaispormestari, saat anteeksi, että myöhästyn. Kiitos. Eli Yle Tampere lähettää ja suorana ja taltioi tämän tilaisuuden. Paikalla on myös Aamulehti kuvaajineen, eli nämä ihmiset, jotka täällä sitten kulkee, niin ovat sitten median edustajia. Teillä kaikilla on siellä, ja jos ei ole, niin nostakaa käsi täältä saa. Tiedote. Eli lyhyesti, missä tällä hetkellä mennään. Tämmöinen faktalehtinen. Eli mä ajattelin niin, että te olette monet ehtineet sen jo lukeekin, mutta mitäs jos tässä hetken, kun apulaispormestarikin istuu, niin käytetään minuutti pari siihen, että silmäilette sen läpi. Ei tarvitse käydä näitä perusasioita läpi, koska meillä on varmasti teillä ja meillä paljon kysyttävää. Niin nekin, jotka vasta nyt sai paperin kouraansa, niin ihan pieni hetki, niin vilkaiskaa se läpi. Se on aina tuon läpivedon ollut. Ja tilaisuudessa ensimmäisen puheenvuoron käyttää koordinaattori Maria Huttunen, joka kertoo tästä tämän hetken yleistilanteesta Tampereella. Maria, ole hyvä. Niin, mun puolestakin tervetuloa kaikille. Kuuluuko ääni? Hyvä. Nyt mä silmäilin tiedotetta, niin tuossahan ne asiat on, mitä mun piti puhua. Mutta on siis Huttusen Maria ja on nyt toista viikkoa tähän hypännyt muista työtehtävistä koordinoimaan tätä hätämajoituksen järjestämistä täällä Tampereen seudulla. On aikoinaan ollut pitkään 90-luvullakin näissä vastaanottokeskustöissä Tampereella ja ollut silloin aikoinaan perustamassa Hervantaa ja Pohjolankadulla niitä vastaanottoyksiköitä, että sieltä kaukaa on kokemusta erilaisista tilanteista, mitä tämä maailma meidän eteemme tuo. Ja tällä hetkellä Tampereen seudulla on tosiaan sellainen tilanne, että meillä on noin 850 turvapaikanhakijaa hätämajoituksissa. Niistä osa on Punaisen Ristin vastuulla tuolla Kangasalla Kaivonon sairaalassa ja myöskin yksityismajoituksissa. Ja noin 550 on meidän Tampereen kaupungin koordinaation alla. Niin kuin tuossa sanotaan, ja olette varmaan lehdistä seurannut, että meillä on iso yksikkö siellä Koukkuniemessä, niin sanotussa Lehtelän kiinteistössä. Sitten Kaupin sairaalassa pari osastoa on saatu tähän käyttöön. Ja näitä koulutiloja on nyt sitten siellä Hervannan vanhan lukion tiloissa ja täällä Multisillassa. Sen lisäksi naisten suojakodilla tuossa ihan lähellä on perheitä, pieni määrä, eli noin 25 asukasta muistaakseni. Tämän puitteissa saatiin perheille jotain vähän parempia, mukavampia tiloja, niin myötettiin heidät sinne. Tähän hätämajoituskuvioon lisäksi liittyy toi seurakunnan ylläpitämä hätämajoitusyksikkö tuolla Ylöjärven Julkujärvellä. Siellä on noin 40 asukasta tällä hetkellä. Ja sitten Orivesi on aukaisemassa hätämajoitusyksikkö tässä varmaan tämän viikon aikana. Se yhteen tyhjään kerrostaloon, niin tulee vajaa 100 hätämajoittujaa. Valtakunnallisesti tilanne on sellainen, että hätämajoitusta tarvitaan joka puolella ja myös vastaanottokeskuspaikkoja, eli tämä on vähän niin tullut meille kaikille yllättäen. Ja Tampereen seudulla ollaan voitavamme 3 viikon aikana tehty. Tämä Multisillan koulu nyt sitten avattiin torstaina hätämajoitusyksikkö, missä on noin 60 turvapaikanhakijaa tällä hetkellä. Me ollaan ajateltu, että siinä on ehkä paikat noin 80 niin, että se toiminta siellä sujuu mukavasti, vaikka käytännössä kiinteistö on aika iso, että siellä kyllä niin kuin lattiatila olisi enemmänkin. Se toiminta on lähtenyt hyvin käyntiin. Meillä on siellä jatkuva miehitys valvojia ja sitten
vastaava ohjaaja tietysti päivävuoroissa ja sen lisäksi kaikissa näissä yksiköissä on jatkuva vartiointipalvelu niin, että yksi vartija kiertelee näitä yksikköjä siellä ympäristössä ja yrittää taata myöskin sillä sitten sitä turvallisuutta sekä näiden asukkaiden että tietysti lähiseutuihmisten turvallisuutta. Lyhyesti näistä palveluista, eli kun tämä hätämajoitus on tarkoitettu tosiaan tämmöiseen hyvin lyhytaikaiseen, tai se on tämän idea, että olisi lyhytaikaista, niin siinä ei ole kovin kummoisia palveluja näillä asukkailla. Eli tärkeintä on ollut saada se katto pään päälle ja patjoilla lattialla siellä nukutaan. Näissä kaikissa yksiköissä tarjotaan tällä hetkellä ruoka. Tampereen aterialta se on tilattu, eli se tulee samasta tuutista kuin kouluruoka ja palvelutalojen ruoat ja muu, niin näihin yksiköihin, eli sellaista keittomahdollisuutta ei ole vielä pystytty järjestämään. Lapset pyritään saamaan, kouluikäiset lapset kouluun muutaman viikon kuluessa, vaikka se jäisikin lyhytaikaisesti, niin kuitenkin nähdään, että Tampereella näissäkin yksiköissä se koulun aloittaminen on lapsille tärkeää ja se jonkinlainen arki alkaa siinä. Ja sen lisäksi tietysti akuutit terveyspalvelut, lähinnä niin, että jos on jotain terveysongelmia. Meillä terveydenhoitaja kiertää näitä kaikkia yksiköitä eikä kartoittaa sitä avuntarvetta ja sitten varaillaan lääkäriä, jos on joku akuutti asia. Lasten ja raskaana olevien naisten osalta terveystarkastuksia tehdään sitten ihan kattavasti, koska nähdään, että se on tietysti meidän velvollisuus. Mutta aika minimiin ne palvelut on tässä vaiheessa laskettu. Se, mikä tässä on tietysti nyt se iso kysymysmerkki meille kaikille, enkä pysty antamaan vastausta, että miten kauan tämä kestää. Eli hätämajoitus on yleensä valtion suunnitelmissa se 2-4 viikkoa maksimissaan, mutta kun tämä valtion tilanne on sellainen, mikä on, kun joka päivä tulee 300-500 turvapaikanhakijaa lisää, niin me tällä hetkellä orientoidutaan niin, että tämä ei varmaan tule jäämään siihen muutamaan viikkoon. Ollaan kyllä viimeksi tänään puhuttu tuonne maahanmuuttovirastoon tai puhuin, että meillä nämä hätämajoitustilat, erityisesti nämä, missä on lattiamajoitus koulujen lattialla niin joukkomajoituksena, niin ei missään nimessä ole sopivia niin pitkäaikaiseen majoitukseen ja toivotaan sitten, että jossain vaiheessa se vastaanottokeskuspaikka löytyy, mutta siitä ei ole vielä tietoa, että miten ne asiat sitten etenee. Tässä ollaan kaikki nyt vähän niin kuin hätätilanteessa tämän asian kanssa. Ehkä en pitempään puhu tosiaan keskustelukysymykset, on sitten tervetulleita varmaan tuo puheenjohtaja jossain vaiheessa jakaa. Joo, kiitos Marja. Mennään tässä pari puheenvuoroa vielä ja sitten on niiden kysymysten aika. Eli tämä turvallisuus on puhuttanut näistä hätämajoituksen tiimoilta ja siitä on meillekin muutama kysymys etukäteen jo tullut. Ja tässä vaiheessa voitaisiin pyytää poliisin näkökulma tähän, eli Ari Luoto, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ihan muutama sana poliisin tilanteesta, että tähän lähti, tuossa voisi sanoa, että kuukauden päivät sitten liikkeelle ja hakijamäärät lähti nousee ja tämä poliisillekin on ollut kova haaste. Meillä oli 6 tutkijaa ja nyt tällä hetkellä niin taitaa olla 25. Ja nyt pitää kuitenkin muistaa se, että puhutaan Sisä-Suomen poliisilaitoksesta ja tähän kuuluu myös tuo Jyväskylä sitten, että erittäin laaja alue ja vastaanottokeskuksia ja hätäkeskuksia tulee tavallaan sitten poliisilaitoksen alueelle laajemminkin kuin pelkästään sitten tähän ihan Tampereen omalle alueelle. Meillä parhaana päivänä pystyttiin rekisteröimään 120 hakijaa, mikä on erittäin suuri määrä ja jouduttiin pitkiä päiviä tekemään. Onneksi tuo Tornion järjestelykeskus saatiin sitten toimintaa ja mitä tuossa oli tilastoja, niin parin viikon aikana 5000 hakijaa sinne on sen kautta tullut ja oliko eilen viime vuorokautena niin 200, eli näyttäisi, että pikkasen laskua siitä noin 500 keskiarvosta, mitä sinne on päivävauhtia tullut, niin oltaisiin menossa alaspäin, katsotaan mitkä se sitten asettuu. Ja sen järjestelykeskuksen tavoitteena varmaan niin kuin suurin osa sen tietää, niin on se, että saataisiin ne henkilöt saman tien siinä rajan pinnalla niin rekisteröityä ja ilmoitukset tehtyä ja valokuvat ynnä muut sitten otettua. Että näin se menee, että mikäli henkilöt tänne sisämaahan tulee ja turvapaikkaa hakevat, niin kyllähän se hakemus pitäisi jättää heti siinä rajan pinnassa noin pääsääntöisesti tietenkin, että muuten mikäli sisämaassa ollaan, niin voidaan ajatella, että henkilöt oleskelee sitten laittomasti maassa, mikäli hakemusta ei suoraan jätetä. Ja tämä turvallisuustilanne on varmasti mitä kaikkea teitä niin kuin askarruttaa.
niin minuakin. Mutta sanoisin näin, että valtakunnassa asiaa seurataan ihan vuorokautisesti. Joka laitos on velvollinen lähettää Ei ollut Yleisradion vika. Se oli vitsi. Annetaan poliisille mikrofoni edelleen. No niin, kiitos puheenjohtaja. Tässä jo säikähti itsekin, mitä täällä tapahtuu. Jäin tuohon, että valtakunnassa seurataan hyvinkin tarkkaan tapahtumia eli vuorokauden viiveellä tehdään yhteenveto ja katsotaan mitä missäkin on ollut. Eli tavallaan seuranta on siltä osin niin kuin hyvää. Ja nyt tietenkin pitää muistaa myös se, että on niin kuin puolesta ja vastaan ja myös pitää poliisin siitä huolta, että nämä tilat ja henkilöt täällä hätäkautta vastaanottokeskuksissa ovat myös kokevat olonsa turvallisiksi. Ja tietenkin näin voisi sanoa, että me ollaan Suomessa ja säännöt ja lait on kaikille samat ja sen mukaan niin kuin mennään. Ja niin se taisi Niinistökin siellä sanoa, että jokainen, joka osallistuu lainvastaiseen toimintaan, ei muista sanamuotoja, mutta tietenkin sitten kantaa siitä seuraukset ja tavallaan se, mikä on rikollista ja mikä ei, niin se pitäisi olla kaikilla tiedossa. Ja keskustellaan tästä lisää ja esittäkää kysymyksiä, niin mä pyrin sitten vastaamaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja tähän vielä semmoinen tulijamääristä tieto, että Tampereelle ei oikeastaan viimeisen viikon aikana ole tullut kuin yksittäisiä turvapaikanhakijoita. Eli meillä se määrä on pysynyt siinä tällä Tampereen seudulla siinä noin 850 ja Tampereella noin 500 turvapaikanhakijat. Viikon aikana ei ole tapahtunut muutoksia. Mutta mä antaisin tässä vaiheessa seuraavan puheenvuoron ennen kysymyksiä niin SPR:n edustajalle. Anu, ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille tasapuolisesti. Ja niin kuin tässä Maria sanoikin, niin nämä hätämajoitusyksiköt on nimenomaan tarkoitettu siihen lyhytaikaiseen ja me yritetään niin nopeasti kuin mahdollista, niin pystyttäisiin sitten vastaanottokeskuksia, mihin sitten saataisiin näitä asiakkaita sitten siihen pidempiaikaiseen odotukseen. Ja tosiasia nyt on se, että tämä ei ole nyt vaan niin kuin, pelkästään nyt Suomen haaste, vaan tämähän on ihan Euroopan haaste, tämä turvapaikkahakijoiden tuleminen isommalla niin kuin joukolla. Mutta se, että heitä tulee, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että me täällä pyrimme sitten kaikilla tavalla toimimaan sillä tavalla, esimerkiksi vapaaehtoistoiminnan kautta, järjestämään kotouttavaa toimintaa niin, että he pääsevät vapaaehtoistoiminnan kautta tekemään asioita, ja siihen tietenkin tarvitaan kuntalaisia ja paikallisia ihmisiä. Ja myöskin se, että pääsee mahdollisimman äkkiä tekemään asioita, niin vaikuttaa siihen myöskin jaksamiseen ja olemiseen ja siihen odottamiseen, joka toivon mukaan tietenkin toivottavasti ne päätökset tulee mahdollisimman nopeasti näille asiakkaille tai hakijoille. Ja meidän on löydettävä rakentavia keinoja tulla kaikki yhdessä toimeen. Ja esimerkiksi vapaaehtoistoiminta on yksi semmoinen keino. Ja siinä me tarvitaan ihan kaikkia jokaista.
kuin jokaista kansalaista ja kuntalaista. Kiitos. Ja sitten kysymyksiä. Ja meitä on täällä paljon, ja mä tiedän sen, että meillä on asioista erilaisia mielipiteitä, mutta jos saisi toivoa, niin ei ruveta nyt riitelemään keskenämme niistä meidän erilaisista mielipiteistä eikä niitä esittelemään, vaan esitetään kysymyksiä, koska tämä on varmasti sellainen tilanne, että niitä kysymyksiä riittää, niin lähdetään siitä liikkeelle. Kättä ylös, kun kysymyksiä. Päivää. Q-eturautti Multisillan 5 turvallisuuspäällikkö. Tällainen yleisottoinen asia, niin kuin todettu, tässä on monia näkökulmia näin, mutta se mikä asukkailla meillä on, niin siellä on pelkoa. Ja mä itse asiassa myös haluaisin katsoa hiukan tänne sivulle päin. Pitäisikö tässä tulla eteen, jos siinä tulee kaiuttimien läheisyyden kannalta, se on hyvä. Niin. Tällä hetkellä media ei mun mielestä vastaa kysymyksiin näistä peloista, vaan kerrotaan, että kaikki on mielikuvitusta, mitään hätä ei ole, mitään ongelmia ole. Mä tiedän, että monet hädät on liioiteltuja, mutta kun mä esitin etukäteen pyynnön, että voisiko täällä saada asukkaille esimerkiksi jotain tiedotusta, lappua, että mitä on ollut, miten voi varautua, miten tässä kannattaa toimia, tietoa, hyväksyntää siitä, että tässä on paljon haasteita. Eikä ainoastaan sitä, että te perkeleen rasistit, älkää valittako. Se on osa totuutta. Mä tiedän, että on ihmisiä, jotka käyttäytyy huonosti. Mutta vastaisitte rehellisellä tiedolla pelkoihin. Sitä toivoisin. Kiitos. Sellainen yleinen, annan tämän Ari Luodolle kohta tämän mikrofonin, mutta sellainen yleinen näkökulma, että kaupunki vastaa omien kiinteistöjensä turvallisuudesta, poliisi yleisestä turvallisuudesta. Ja tähän viranomaisten väliseen työnjakoon ei ole tullut muutoksia. No joo, pelko on tietenkin käsite, että me koetaan se eri lailla ja tietenkin näissähän pitää niin kuin sillä faktatiedolla mennä ja se, että mitä pelkoja teillä on, niin haluaisin myös sitten niistä niin kuin kuulla ja mitä odotuksia, toiveita, mitä poliisi voi tehdä, millä sitä pelkoa voidaan niin kuin lieventää. Eli tietenkin tilanne on se että tällä hetkellä, että vastaanottokeskuksia, hätämajoituspaikkoja on tällä hetkellä erittäin paljon ja tietenkin poliisi ei voi jokaisessa paikassa olla tällä hetkellä niin kuin läsnä. Mutta kuten tuossa sanoin, niin asioita seurataan ja tietenkin pelkoihin voidaan varmaan kaikki myös itse vaikuttaa ja miettiä omia tekemisiä, mutta mun mielestä tässä tilanteessa niin semmoinen turha panikointi, hysterisointi on kuitenkin niin kuin aivan turhaa. Tietenkin yksittäisiä asioita varmasti nousee esiin että ne sitten nostetaan ja tutkitaan niin kuin pois, mutta aina pitää muistaa, että yksittäiset asiat on yksittäisiä asioita. Tietenkin ne on ikäviä asioita, mutta niitä vaan sattuu ja kuitenkin tapahtuu. Kaikkia ei voida millään niin kuin estää, tehdään sitten niin tai näin, mutta pyritään minimoimaan ne pelot. En mä pysty muuta tähän vastaan tällä hetkellä. Mä uskon, että pelko on kummankin puolista. Myös pelätään sielläkin, jotka ovat tulleet tänne Suomeen hakemaan sitä turvapaikkaa, koska täällä on outo kieli, oudot tavat. Ja jos mä ajattelen sitäkin, että on hyvin yhteisöllisistä yhteiskunnista nämä ihmiset tulee ja ehkä se näyttäytyy myöskin niin, että mennään isossa porukoissa kadulla tai muuta. Mutta että jos mä vaikka ajattelen itse, että jos mä olen itse jossain ulkomailla, mitä yhteiskuntaa mä en tunne kieltä enkä tapoja, niin jos mulla on siellä joku kaveri, jonka mä tunnen, niin kyllä mä mielellään hänen kanssa liikun myöskin, että tää menee myös näinkin päin. Kysymyksiä. Eli edelleen semmoinen, mikään ei ole muuttunut siinä, että jos jotakin tapahtuu, niin poliisi on se, jolle tehdään ilmoitus ja poliisiin otetaan yhteyttä. Eli tässä ei ole niin kuin sillä tavalla muutosta. Eli siellä on luulen, että ääneni kantaa. Olen Anne Lehti. Mutta meillä on tuolla eteisessä myös väkeä, niin käytetään sen takia, että se kuuluu. No joo, sitten vastuu on teillä tästä sarjasta. Okei, eli olisin kysynyt tästä aikataulutuksesta. Tiedän, että niin kuin täällä esiteltiin, että tilanne on kaikille nyt uusi ja outo.
ja sen takia tässä on aikataulut nyt mitä on. Hätätilamajoitus tuli esille, että ei tiedetä kuinka kauan kestää, mutta se, että missä vaiheessa sitten ollaan perustamassa näitä vastaanottokeskuksia, mihin päin ne on tulossa, mihin nämä ihmiset seuraavaksi sitten näistä tiloista siirretään. Eli silloinhan se siirtyy johonkin muualle tämä tilanne. Kuinka kauan aikaa on arvioitavissa, että kestää tämä tutkimus siitä, että kuka on hyväksyttävissä turvapaikan hakijaksi, mahdollisesti jopa pakolaisstatuksella. Että onko näistä nyt minkäännäköistä tietoa vielä, kun tämä tulva nyt Suomeen on kuitenkin jatkuvasti tulossa, mutta kuvittelisin, että pitäisi olla jotkut suunnitelmat jo tässä vaiheessa tehty. Sitten vielä yksi pikkuinen seikka. Kuinka paljon täällä Multisillassa on käytettävissä tulkkeja näille täällä oleville vieraille? Näihin vastaa Maria Huttu. Joo, ensinnäkin tähän hätämajoitus-vastaanottokeskuskysymykseen, niin tällä hetkellä Suomeen perustetaan ympäriinsä niitä vastaanottokeskuksia. Valitettavasti ainakin minä myöskin seuraan niitä lehdistä, eli Maahanmuuttovirasto ei kovin hyvin nyt ehdi nähtävästi tiedottaa, että mitkä on vireillä. Tampereella ei ole suunnitteilla vastaanottokeskuksen perustamista ainakaan juuri nyt, eli nyt yritetään hoitaa tämä hätämajoitus. Mutta jo kaikkiin kuntiin on tullut siis, tulee lähes viikoittain tuolta valtion tasolta, ministeriötasolta pyyntö, että etsikää myös vastaanottokeskustiloja. Ja samaten meidän oma pormestari on lähikuntia lähestynyt myös, että etsitään kaikki näitä hätämajoitus- ja vastaanottokeskustiloja. Mutta meillä ei ole tietoa Tampereen seudulle tällä hetkellä, että olisi mitään vastaanottokeskusta tulossa. Ja tosiaan se aikataulu, niin kuin sanoin, niin on meillä auki, että mikä se vastaanottokeskus sitten tulee olemaan, mihin esimerkiksi nämä henkilöt siirtyvät ja milloin. Siitä ei ole valitettavasti mitään tietoa, ja se on valtion ja maahanmuuttoviraston vastuulla. Sitten mä jätän sen prosessin kesto, jos Ari voi siihen jotain kommentoida, mutta otan tulkkikysymykseen. Eli meillä on täällä Tampereen kaupungin ihan oma palvelu, on tämmöinen Pirkanmaan tulkkikeskus, mikä tarjoaa näitä asioimistulkkeja ja on toiminut jo varmaan 15 vuoden ajan ja tarjoaa niitä sekä Tampereelle että Pirkanmaan muihin kuntiin asioimistulkkeja. Siellä on kyllä hyvin meillä arabian tulkkeja, mikä tässä on se pääkieli, koska suurin osa näitä Tampereellekin tulleista on irakilaisia ja arabia on se suurin kieliryhmä. Eli vielä ei ainakaan ole tullut tulkkien kanssa ei-joota sieltä. Meillä ei koko ajan ole tietenkään paikalla tulkki, vaan osa asioista hoidetaan. Siellä on myöskin ihmiset, jotka puhuu englantia. Ja sitten meidän oikeastaan kaikissa yksiköissä on myöskin joitakin täällä jo pitkään asuneita maahanmuuttajia, ketkä sitten puhuvat arabiaa tai mahdollisesti persiaa tai somalia. Nämä on näitä muita ryhmiä, mitkä tänne on tullut, että pystyvät sitä auttamaan niissä käytännön asioissa. Mutta tulkki tietysti tilataan aina tarvittaessa, jos hoidetaan niin kuin terveysasioita, poliisiasioita, kouluasioita. Tai tietenkin, jos tulee jotain probleemia, niin tulkki on tilattavassa ihan myöskin näin virka-ajan ulkopuolella. Osaatko sä, Ari, sanoa mitään sen prosessin kestoa? No joo, noin yleisesti, että poliisin puolelta niin puhutaan nyt ihan niin kuin Tampereen sitten poliisilaitoksesta vanhasta vielä, niin tällä viikolla päästiin noin puhuttelut aloittaa ja tietenkin meilläkin on pieniä haasteita siinä, että me saadaan riittävästi tulkkeja niihin poliisin puhutteluihin, missä se henkilöllisyys, matkareitti, maahantulo selvitetään, mikä kuuluu poliisin vastuulle, mutta hyvin on lähtenyt käyntiin ja nopealla aikataululla sitten jutut lähtee Maahanmuuttovirastoon ja Maahanmuuttovirastohan tulee sitten tekemään asioissa ne varsinaiset päätökset. Ja niin kuin ollaan tuossa luettu, niin mietitään tiettyjä maalinjauksia tai noita, että millä perusteella sitten erilaisia lupia tai turvapaikkoja tullaan myöntämään, niin se päätös on täysin Maahanmuuttoviraston asia, poliisille, jos siihen niin mitään tekoa. Tietenkin sitten pitää muistaa, että nämä on niin sanottuja pitkien päätöksien asioita, eli täytäntöönpano, kelle tulee kielteisiä, niin siellä pitää ne valitusasteet käydä läpi. Ja kyllähän käytäntö on osoittanut, että erittäin pitkiä aikoja siellä menee ja nyt on annettu ymmärtää, että oikeusasteet tietenkin niin saattaa tulla hyvinkin ruuhkaisiksi, että mitä se nyt kauniisti sanoisi. Kyllä tässä aikaa tulee, talkoissa kyllä menee.
pitkään, vaikka Maahanmuuttovirasto varmasti saa sinne lisää väkeä, mutta tämä massa on vaan niin suuri. Tässä vaiheessa puheenvuoro apulaispormestari Mikko Aaltoselle, joka vastaa Tampereen kaupungilla näistä sosiaali- ja terveyspuolen palveluista. Kiitos puheenjohtaja. Nyt kun tosiaan se muutaman minuutin myöhästyin, niin en tiedä minkälaisen aloituspuheenvuoron puheenjohtajana on pitänyt, mutta tässä vastaanottokeskusasiassakin tietysti korostaisin sitä, että tämä hätämajoitus, joka järjestetään nyt näissä esimerkiksi kouluilla, niin ei ole pysyvä ratkaisu, vaan nämä tilat ei sovellu muuta kuin väliaikaiseen asumiseen ja niistä ei voida muuttaa niitä vastaanottokeskuksia, että meidän täytyy niihin etsiä sitten jotain soveltuvampia tiloja ja Maahanmuuttovirasto varmaan on siinä asiassa sitten aktiivinen, mutta että tämä nykytilanne tulee olemaan kuitenkin väliaikainen, mutta niin kuin tässä edellisen puhujan totesi, niin siitä kestosta nyt ei voida sitten olla varmoja. Siellä takana on puheenvuoro. On kyllä ihan kuuluva äänikin, mutta ehkä mä nyt voin puhua mikkiin. Niin, eli kun tässä nyt tämä muutos 2011 paikalla oleva edustaja esitti tämmöisen kysymyksen, että mitenkäs nämä turvallisuusongelmat ja huolet ja muut tällaiset, mitä sitten, että mitenkä niihin on varauduttu näistä niin kuin, tiedottamisen suhteen, niin mä kysyisin nyt vastavuoroisesti, että kun tässä nyt on ollut selkeitä niitä varsinaisesti dokumentoituja ongelmia, eli lähinnä nyt tällaista niin kuin rasistien ja äärioikeistolaisten harjoittamaa väkivaltaa nyt näitä maahantulijoita kohtaan ja myöskin pakolaisia auttavia ihmisiä kohtaan, niin onko siitä tulossa jonkinlaista tiedotusta, että miten näihin ongelmiin voidaan varautua, ettei täällä nyt sitten seisoskele mitkään Ku Klux Klanin miehet tuolla ihan vapaasti mellasta tuolla pitkin parkkipaikkoja. Eli miten me voimme siihen varautua, onko tähän tulossa poliisilta esimerkiksi jonkinlaista tiedotusta tai yleisohjetta, että mitenkä asukkaat voivat tällaiseen huolestuttavaan uhkaan varautua, minkä nämä äärioikeistolaiset muodostavat. Joo, tämmöisiin ohjeisiin niin näitä ei niin kuin varmasti pystytä kyllä niin kuin kirjoittaa ja tietenkin se on helppo sanoa, että se on se vihreä kirja, eli sanotaanko ne sitten rikoslaki, että siellä ne pykälät on, mitkä kertoo sitten mikä on sallittua ja mikä ei. Tietenkin pitää muistaa myös se, että mikä on sitten hyvien tapojen vastaista, niin se on niin kuin toinen juttu, mutta poliisille jää sitten se rikoksien selvittäminen viime kädessä. Eli niin kuin mä tuossa sanoin, niin ilmiöitä ja asioita seurataan ja poliisi tekee sitten liikkeitä niin kuin sen mukaan, mutta varmasti meillä haasteita riittää. Jokainen sen tietää tässä tilanteessa, että poliisi ei yksinkertaisesti joka paikkaan vaan kerkeä ja pysty venyä. Ei muuta. No jos sillä tavalla tiivistäisi, niin ehkä semmoinen yleisohje voisi olla se vanha suomalainen sananlasku, että maltti on valttia näissäkin asioissa. Kysymyksiä? Joo. Takana on siellä. Hei vaan kaikille, Eli-Maija Ahola. No, olisin ihan sellaista kysynyt, että ajattelee tätä turvallisuusjuttua, että maahantulijat pelkäävät vieraspaikkaa, saattaa olla vihamielisiä katseita, pelkoja. Meillä suomalaisilla naisilla ja lasten vanhemmilla on pelkoja siitä, että voiko esimerkiksi erilaista kulttuurista tuleva nuori mieslauma niin aiheuttaa jotain sellaista turvallisuusuhkaa, että pitäisi pelätä vaikka omien lasten puolesta. Ja koska tässä on nyt kaksi porukkaa, jotka varmaan pelkää toisiaan paljon, niin jotenkin tällainen maallikkona tulee mieleen se, että niin kuin jotenkin me voitaisiin, tai onko jotain sellaista keinoa, että me voitaisiin yhteisönä esimerkiksi tutustua näihin ihmisiin tai jollain tavalla rakentaa jotain sellaista, että me voitaisiin, ja miten esimerkiksi onko siellä keskuksessa esimerkiksi kerrottu meidän tavoista täällä ja siitä, että miten kannattaa toimia täällä, ettei esimerkiksi aiheuta sellaisia tilanteita, nuoret laumoissa kulkevat miehet, että tulee kantaväestölle sellaisia pelkotiloja, että he ehkä uhkaa meitä jotenkin. Että jotenkin tällaista niin kuin
tuttavuuden tekemistä, että jos he kuitenkin meidän joukossamme ovat, niin tavallaan se, että me ei oltaisi täällä kaksi isoa eri leiriä, jotka niinku pelkää toisiaan, vaan saataisiin jotain sellaista toimintaa aikaa, joka mahdollistaa sen tutustumisen. Tähän kohtaan voisi myös todeta sen, että tavallaan täytyy muistaa myös väkimäärä, että meitä on täällä Tampereen seudulla noin 500 000. Ja meillä on nyt 850 turvapaikanhakijaa tällä hetkellä. Tilanne tietysti elää koko ajan, mutta että nyt tässä päivässä, tässä tilanteessa, niin puhutaan kuitenkin tämän tapaisesta tilanteesta. Ja tuolla viime viikolla oli valtuustosalissa asukastilaisuus, jossa oli semmoinen runsa 150 ihmistä paikalla. Ja siellä tuli erinomaisia ideoita, että siellä on myös kansalaisjärjestöt on lähtenyt nyt toimimaan. Eli siellä tuli hyviä ideoita ja näkemyksiä siitä, että miten erilaiset kansalaisjärjestöt tällaista tutustumista ja vapaa-ajan toimintaa ja nimenomaan sitten ehkäisee sitä turhautumista ja sitä kautta tulevia ongelmia niin voisi tehdä. Että siellä tuli kyllä erittäin hyviä ideoita ja Maria on varmaan yksi niistä koordinaattorina, jolle tämänkin tapaisia asioita voi tiedoksi laittaa. Mutta mäpä annan mikrofonin Maria. Joo, kiitoksia. Siis tämä on kaikista tärkein juttu, että tässä jotenkin tullaan toimeen keskenään, me tutustutaan ja tehdään yhdessä. Ja meille on tullut tosi paljon yhteydenottoja sekä vapaaehtoisilta, mutta tosi monista järjestöistä, että haluavat järjestää toimintaa. Tässä ollaan tietysti nyt jouduttu oikeastaan niin kuin vaan majoittamaan ja saadaan niin kuin ruuat ja majoitus, mutta meillä on irrotettu yksi henkilö siihen, joka nyt sitten näiden vastaavien ohjaajien kanssa, eli joka yksikössä meillä on ohjaajat, niin sinne päin on yhteydessä, että olisi tämmöistä ja tämmöistä tarjolla, että mihinkä teidän asukasporukka haluaisi lähteä mukaan. Voi olla suomen kielen opetusta tai jalkapalloa tai nyt mun mielestä tällä viikolla on koripallotapahtuma, voi olla musiikkia. Siis se on kaikki todella tervetullutta. Ja tavallaan tietysti mitä enemmän sitä tuodaan tänne paikallisesti, että oikeasti niin kun naapurit ja paikalliset tutustuu toisiinsa, niin se on hyvä. Näissä yksiköissä valitettavasti siellä sisällä ei pystytä oikein järjestämään mitään. Ne tilat on tietysti niin kuin täynnä patjoja ja sitä majoitusta. Ja tietysti jotkut haluavat sitä yksityisyyttä. Että kaikki, mitä voidaan sitten tuoda sieltä yksiköstä ulos ja tehdä yhdessä niin kuin sen yksikön ulkopuolella, joko jossain tiloissa, seurakunnan tiloissa tai vastaavissa tai sitten ulkona, niin se on hyvä. Minun on pakko kertoa tähän vielä tämmöinen tarina, jotenkin mä oon tuosta Peltolammelta itse sieltä joskus asunut ja nyt mä niin fanitan Multisiltaa, koska mä kysyin perjantai-aamuna meidän asumisen vastuuhenkilöltä, miten se ensimmäinen yö siellä Multisilassa meni, kun kaikkia vähän jännitti ja puhetta oli etukäteen, että miten Multisillan tilanne nyt sitten hoidetaan, niin tämä meidän vastaava sanoi, että no ei siellä ollut mitään muita häiriöitä, mutta joku naapuri toi suklaarasian. Mä olin, että tuon mä haluaisin vuotaa Iltalehdelle, että musta se oli tavallaan, että joku oli käynyt ikään kuin ojentamassa niin hyvän käteensä. Totta kai monia muunkinlaisia tapahtumia tässä tulee ihan varmasti meidän eteen, mutta se ystävällisyys ja tutustuminen, se, että mennään niin kuin rohkeasti juttelemaan, niin mä uskon, että nämä myöskin tänne muuttaneet, niin se on heille se kaikista helpottavin olo silloin, kun he huomaa, että hei, ihan kun noin suomalaista hyväksyy. Sitä toivon kovasta vuorovaikutusta. Meillä on täällä myöskin yhden hankkeen edustaja. Täällä Multislassa mun mielestä lähiötoimintaa on kehitetty kovasti viime aikoina ja senkin puitteissa sitten on varmaan jotain tulossa. Mä pyytäisin nyt Anu Rohima-Mylläriltä tähän vastaanottokeskuksissa ja hätämajoituksissa tapahtuvaan koulutukseen ja perehdyttämiseen vähän. Joo, eli mehän järjestetään Punaisäärissä ja me järjestetään Ystävää Tulijan tukena kursseja, missä käydään vähän läpi tätä maahanmuuton prosessia ja mitä kaikkea sen jälkeen sitten voi maahanmuuttajien yleensäkin, niin kuin, ei pelkästään turvapaikkahakijoiden, vaan kaikkien maahanmuuttaneiden kanssa tehdä ja toimia. He ovat ihan samanlaisia ihmisiä kuin me täällä kaikki muutkin. Ja vastaanottokeskuksissa järjestetään vapaaehtoistoimintaa, mutta se menee meidän osastojen kautta aina. Eli me yritetään ne vastaanottokeskukset rauhoittaa niin, että ne henkilökunta, joka siellä toimii, niin saa tehdä sen viranomaistyön ja se, mikä heille kuuluu. Ja sitten se kaikki muu, mitä siellä tehdään, niin toimii niin kuin vapaaehtoistoiminnon kautta. Eli siellä on kokkikerhoa ja perhekerhoja ja sitten on just urheilua ja erilaista liikuntaa. Sitten on kädentaitoja, siellä naiset ompelee ja mitä kaikki opettavat toisille oman osaamisensa mukaan. Ja sehän on ihan rajaton se ajatus, mitä vaan voi tehdä näiden ihmisten kanssa. Ja tässäkin haastaisin sitä, että ei mennä kieli edellä, että ajatellaan, että mä en voi tehdä, koska me ei puhuta samaa kieltä. Enemmänkin niin, että
mitä me voimme tehdä sellaisia asioita, missä me opimme sitä kieltä. Eli ensinnäkin luoda niitä kohtaamisia ja toimintoja, jotka sitten opettaa sitä kautta sitä kieltä ja tutustumista toisiinsa. Ja jos nyt ajatellaan vaikka sitä ruokaa, niin ruoka nyt on kaikille tietysti aika elinehto, niin kyllä siinä sitten sen kautta oppii tutustumaan toisiinsa ja voi opettaa sitä kautta mikä mauste ja mitä me käytetään, mitä te käytätte ja kuinka me teemme. Joten hyvin tavallisia arkipäiväisiä asioita, ei se tarvitse olla mitään ydinfysiikkaa, kun toistemme kanssa ollaan. Ja se, että tulee se, niin kuin tässä aiemmin on sanottu, niin tulee se tunne puolin ja toisin, että tässä ollaan ihmisiä kaikkien niin kuin, asioiden niin kuin, kuitenkin loppujen lopuksi. Annettaisiko tässä vaiheessa puheenvuoro paikalliselle lähiöyhteisöprojektille? Joo, hyvää iltaa onkin puolesta. Nimi on Jarno Koskinen ja Lähivoimala-projektityöntekijänä toimin. Muutamalla sanalla Lähivoimalasta, eli projektia toteutetaan täällä Multisillassa, Peltolammilla ja Härmälässä. Ja lapset, nuoret ja perheet on meidän niin kuin kohderyhmää. Ja tietysti lähdettiin heti miettimään, kun kuultiin, että turvapaikka on tulossa tänne, tai hätämajoitustila on tulossa tänne, niin mitä me voidaan tehdä. Ja ne on juuri näitä yhteisöllisyys- ja osallisuusasioita, mitä me lähdetään siihen. Meillä on täällä mukana Heli-Maija, projektiavustaja. Ja ihan tässä alkuun mietittiin sillä, että kysytään, että mikä heillä on intressit. Ja siitä kautta sitten lähdetään sitä ohjelmaa ja aktiviteetteja ja muuta sinne tarjoamaan. Tämmöiset on niin kuin ensimmäiset ajatukset. Täällä edessä on kysymys, mikrofonin täällä. Joo, tai siis sellainen kysymys tässä niin pormestarille ja poliisille ja kaikille muillekin niin sellainen, että meillä on oikeasti yli 18 000 turvapaikanhakijaa tulossa tänne koko ajan. Ja tämä Multisilta on nyt niin tämmöinen niin hätämajoitustila. Niin siis onko tämä oikeasti niin jäämässä hätämajoitustilaksi vai onko tämä oikeasti siis, vai jääkö tämä pysyväksi, koska jos sitä tulee porukkaa koko ajan niin paljon, niin silloin tämä jää pysyväksi. Ja silloin kannattaisi puhua niistä asioiden oikeilla nimillä, eikä sillä, että se on vain hätämajoitustila. Niin, se on kysymys teille kaikille. Mä annan tässä nyt puheenvuoron koordinaattori Marja Huttuselle. Hän kertoo, mitä vastaanottokeskus edellyttää. Eli minkälaisiin tiloihin, minkälaisiin paikkoihin vastaanottokeskuksia ylipäätänsä voi perustaa. Juu, siis sitä ei, sanon tämä nyt ihan oikeasti, että tämä on hätämajoitustila ja tämmöinen koulun lattiamajoitus ei ole vastaanottokeskusmajoitusta. Poliisi viittasi tuossa, että tämä tulee olemaan pitkä prosessi. Mä luulen, että se ei puhuta kuukausista, vaan vuosista, mitä vastaanottokeskuksessa odotetaan. Tarkoittaa niin kuin ehkä vähän pienempiä majoitusosastoja, sänkyjä, ruoanlaittomahdollisuutta muun muassa. Eli ei ole tarkoitus, että ihmisille tehdään valmista ruokaa vuositolkulla, vaan että mahdollisimman nopeasti siirtyvät niin itse keittämään. Monen mielestä paras vastaanottokeskus on just semmoinen, esimerkiksi näitä käytöstä poistettuja kerrostaloja, missä on tavallaan pieniä asuntoja, että ihmiset pystyy jo elämään ja hoitamaan sitä omaa elämäänsä samalla, kun he odottelevat. Eli tämmöinen joukkomajoitus ei siinä mielessä niin kuin ole missään nimessä mahdollista. Tänään on viimeksi tosiaan sinne Maahanmuuttovirastolle ilmoittanut, että nämä meidän lattiamajoitukset pitää purkaa mahdollisimman pian, mutta ei he voi luvata. Myöskin kun talvi tulee Suomessa, niin kaikki tietää, että ei ole kovin inhimillistä tuo lattiamajoitus. Paitsi että ihmisillä on kylmä, niin sitten helposti sairastutaan ne sairaudet sitten leviää tuommoisissa tiloissa. Kyllä nämä kaikki on sellaisia, että se ei ole tämän tyyppinen se vastaanottokeskuksen majoitusmahdollisuus ollenkaan. SPR ja sitten apulaispormestari. Joo, meillä on tällä hetkellä täällä Hämeenpiirin alueella 10 vastaanottokeskusta ja koko ajan mietitään lisää, mihin voidaan pistää pystyyn. Ja juurikin tämä, että ne on tämmöisiä, asuntoja, kerrostaloja, missä ihmiset asuvat niin kuin kuka tahansa
kuka tahansa kansalainen asuu ja hoitavat asiansa itse ja ovat vastaanottokeskuksessa vapaita liikkumaan, käyttämään kunnan palveluja, tekemään ihan tavallisia asioita. Ja se tapa, miten he asuvat siellä, on juurikin sitä kotouttavaa toimintaa jo siinä mielessä, että sikäli he saavat sen positiivisen päätöksen, niin osaavat sitten myöskin asua, kun he lähtevät sitten sieltä pois. Eli se on myöskin tavallaan oppimisprosessi jo heti alusta asti. Ja se, että juurikin mun mielestä, mitä Marikin sanoi, niin nämä hätämajoitukset niin eivät todellakaan sovellu tämmöiseen pitkäaikaiseen. Mitä oikeasti pitäisi vastaanottokeskuksesta vaadita, tai mitä näistä vaaditaan, niin hätämajoitus ei todellakaan ole sellainen. Joo, kysyjä tässä varmaan ajatteli sitä asiaa niin, että kun hätämajoituksesta joku siirtyy vastaanottokeskukseen, niin hätämajoitukseen tulee aina uusi ihminen tilalle, kun maahantulijoita tulee koko ajan, mutta nyt mä itse ajattelisin, että niin kuin tässä puheenjohtajakin mainitsi, ja tilanne on se, että Tampereelle on nyt näitä turvapaikanhakijoita tullut hieman vähemmän, tai se on vähenemässä nyt se määrä, ja uskoisin näin, että siihen asiaan vaikuttaa se, että kun maan rajalla sitten saataisiin ne ihmiset ilmoittautumaan turvapaikanhakijoiksi siellä, niin se asia olisi sitten paremmin kontrollissa, ja me Tampereellakin pystyttäisiin sitten tästä hätämajoituksesta näissä väliaikaistiloissa sitten luopumaan, mutta mikä se aikataulu tulee olemaan, niin siihen en osaa sanoa mitään, mutta ei meidän intressi tosiaan ole ketään pitää siellä koululla majoitettuna ja se talven tulleen eikä oikeastaan muutenkaan ole mitenkään niin kuin toivottavaa, että ihmiset siellä, tai vaikka ne olisi eri ihmisiäkin, niin että ne olisi pysyvästi asumiskäytössä nämä tilat. Ja tietysti se, että nämä kiinteistöt ei ole tehty pysyvään asumiseen. Ja tässä nyt on oikeastaan Tampereen, silloin kun tämä alkoi, tämä ihmisten tulo tänne Tampereelle päin, niin alusta lähtien kaikilla tässä mukana olevilla viranomaisilla ja yhteistyötahoilla on ollut sellainen ajatus, että nimenomaan tämä yleinen turvallisuus. Ja yleistä turvallisuutta ei ole se, että sitten esimerkiksi ihmisiä tuolla harhailisi päämääräisesti eri kaupungin osissa ja kaupungeissa ja kaupungin keskustoissa. Eli nyt kun tämä Tornion vastaanottokeskus sitten siellä jo kirjataan kaikki, eli on tieto näistä tulijoista ja he on rekisterissä, niin sehän on tuonut tähän sitten sen, että sieltä tullaan niin kuin järjestäytyneemmin sinne, missä on suurin piirtein säällisiä tiloja. Mutta mä annan tässä Ilkka Järpelle puheenvuoron. Joo, ihan vielä selkeyttääksemme tätä tilannetta, niin tosiaan tilannehan syntyi täällä Tampereella oikeastaan 2 viikon aikana, vähän lyhyemmässäkin ajassa, eli niinä muutamana ensimmäisenä päivänä meille niin kuin kertyi tänne noin 400 tai 500 turvapaikanhakijaa, kun he tulivat junilla suoraan tuohon asemalle ja ei ollut mitään kontrollia. Eli tuonne Torpalle tuli yhteensä 340 ja sitten Julkujärvelle lisää, eli lähes 400 niin kun majoitettiin suoraan ja sitten heidät on edelleen jatkosijoitettu näihin hätämajoitustiloihin. Ja tilanne on nyt valitettavasti ollut, että tämä porukka ei ole päässyt eteenpäin täältä, eli tämä on nyt pysähtynyt tämä tilanne. Ja toivon mukaan tämä nyt todella muuttuu niin, että tästä ei tule niin kuin pysyvä ratkaisu, eli eihän se näin voi, mutta niin kuin on kuultu tässä, niin tämä Tornio kyllä auttaa tilannetta sillä tavalla, että tällä hetkellä ei tule. Se sitten eri asia, että tuleeko Tampereen seudulla olemaan tällaisia transit-pisteitä tai jotain vastaavia, joiden kautta näihin vastaanottokeskuksiin tullaan ohjaamaan, niin se on sitten varmaan oma asiansa. Mutta oikeastaan tuohon edelliseen kysymykseen vielä haluaisin siitä niin kuin palata se, että nyt tämä tilanne on tämä, mutta aivan varmaan tulee olemaan se, että kun tästä porukasta jää iso joukko tänne Suomeen, niin tänne Tampereelle tulee myöskin asettumaan pysyvämmin asumaan entistä isompi joukko meitä maahanmuuttajia. Ja tässä suhteessa tietysti on niin tärkeää, että me myöskin koko ajan mietitään sitä, että miten me otetaan vastaan tätä niin pitemmällä aikavälillä. Ja tässä on puhuttu just siitä hyviä esimerkkejä, että ihan nyt tässä akuutissa tilanteessa on tärkeää, että me ollaan kontaktissa ihmisten kanssa, kutsutaan heitä mukaan pelaamaan jalkapalloa tai mitä muuta vaan. Mutta meillä on myöskin nyt tässä jo 2 vuoden ajan esimerkiksi kaupungin kanssa yhdessä meillä on ollut tämmöinen TUPA-hanke, joka on pakolaisten vastaanottamiseen tarkoitettu hanke, jossa me haetaan tukihenkilöitä, suomalaisia tukihenkilöitä, tamperelaisia näille pakolaisperheille, jotka niin kuin auttaa heitä kotoutumaan tänne. Ja nyt meillä on tulossa toivon mukaan tämmöinen alkuhanke, joka vielä laajentaa tätä entistä enemmän tässä tulevina vuosina.
Eli me kutsutaan teitä kaikkia mukaan yhdessä tekemään tätä kotoutumista sillä tavalla, että opettamaan sitä suomen kieltä. Tälläkin hetkellä meillä on suomen kielen ryhmiä, Heidi tuolla nykyttelee, että niitä availlaan tällaisissa semmoisia ihan avoimia ryhmiä, joissa voi tulla juttelemaan suomea ja niin poispäin. Eli tämä on semmoinen yhteinen projekti loppujen lopuksi, missä me sitten niin kuin yhdessä kotoudutaan kahden suuntaisesti, niin kuin tässä niin kuin nykyään sisäministeri opastaa, että tämä on kahden suuntaista kotoutumista. Aha, hyvä. No, hei vaan. No, mä en tiedä, varmaan halusinko mä nyt avautua laajemmin. Kysymys ihmisille, jotka järjestää sitä majoitusta. Mainittiin, että se oli häiriö, kun mä sen suklaarasia vein. Meillä on poika on siinä päiväkodissa, joka on siinä 10 metrin päässä, ja hänen kanssa tuli sitten puhe, että sinne tulee uusia naapureita, ja sitten juteltiin vähän, että keitä he mahdollisesti on ja onko siellä lapsia ja mitä heille kuuluu. Niin ajateltiin, että niin kuin suomalaiseen perinteeseen nyt kuuluu tietynlainen naapurikoreus kuitenkin, että tosiaan ajateltiin, että no käydään siellä nyt sitten moikkaamassa, ja kysymykseni on se, että onko se okei? Meillä on täällä tapana Suomessa noudattaa aina tapoja ja tässä nyt on tietysti Tampereen kaupungin tilasta on kysymys ja varmasti talossa on omat sääntönsä ja niin edespäin. Me nyt tölvähdettiin sinne paikalle ja kysymys kuuluu, että oliko se oikein vai väärin? Kiitos. Suomalaisen viranomaisen tapaan voisin vastata, että jos poliisia ei ole soitettu paikalle, niin se on ihan okei. Siellä takana. Joo. Joukotin kuule joo. Anteeksi. Siitä aikaa 50 vuotta mä olin YK-joukossa ja Kyproksella ja tuntui ihan samalta, että tämä Muuttisillan katu, Takalenpälän tie, on niin vihreä linja. Tuolla on turkkilaiset, täällä on kreikalaiset. Ja siinä suhteessa niin on hienoa, että me oltiin YK-joukkona keskellä, mutta nyt me ollaan multisiltalaiset tässä keskellä. Eli YK-hommi. Ja siinä suhteessa, että nyt voisi tämä Porsche-kupin miehenkin ottaa kerran jalkapallojoukkueessa, jonkinlaisessa, niin ottaa harjoitusvastuusia näistä naapureista, että saa harjoituksia ja muuta pelata ja ottaa kontakteja näin meidän vieraisiin, mitä on. Ja sillä viisin tutustua näihin vieraisiin. Eikä mennä rähisemään, vaikka ollaan käynnissä, niin ei mennä tuonne kouluun, vaan otetaan ne ystävinä. Ja sillä viisi. Ei muuta. Näinkö mä siellä takana, oliko sieltä nostiko joku kättä? Jos ei, niin sitten täällä on ääni. Aha, joo, teillä on ollut jo pitempään. Minulla olisi sellainen kysymys, että kun on kuullut tuossa propagandaa ja näin, niin suomalaisten naisten pukeutumisesta. Että nämä ulkomaalaiset vaatisivat, että meidän pitäisi lähteä toiseen asusteisiin, niin mitäs tämä näin, kun linja lähtee, koska tästä on juteltu niin kuin, että niin kuin sanoin, että maassa maan tavalla. Ja ulkomaalaisten mielestä me ollaan liian tai sellaisia niin kuin naisia, että me annettaisiin ymmärtää toisin, mitä me ollaan. Ja kun meillä puetaan näin, niin mun mielestä on väärin, että ne lähtee provosoimaan niin meidän suomalaisten naisten pukeutumista. Joo, siis kyllähän se näin on, että täällä pukeudutaan niin kuin pukeudutaan ja sillä tavalla mennään eteenpäin. Että jos, niin kuin tässä poliisikin sanoi, että jos on jotakin semmoista asiaa, mikä
vaatii sitten, että jotakin muuta toimenpidettä, niin sitä pitäisi totta kai ilmoittaa, mutta että totta kai toivon sitä, että se ilmoitus ei ole aina niin kuin, että saman tien, vaan että täytyy ensin mennä sanomaan myöskin, ja mun mielestä se on kansalaisvelvollisuus myöskin itsekin sanoa, että meillä tehdään näin ja neuvoa, että meillä on tämmöinen tapa. Että ensimmäisenä... Ota täällä on apulaispormestari. No mä ajattelen sen kyllä sillä tapaa, että kenenkään ei pidä sitä omaa pukeutumistaan eikä käyttäytymistään ryhtyä muuttamaan sen takia, että on turvapaikanhakijoita ympäristössä. Päinvastoin mä ajattelen sen, että meillä on täällä Suomessa tietyt tavat toimia ja ei meidän tarvitse niin kuin lähteä niitä muuttamaan sen takia, että tulee muualta ihmisiä meidän asuinympäristöön. Ja ne tämmöiset asiat, kun ne nousee mediassa esille, niin mielestäni tämmöisiä vaatimuksia ei ole kukaan esittänyt. Turvapaikanhakijoista ei ole kukaan tällaisia tietääkseni esittänyt, eikä ole viranomaisistakaan, mutta sitten aina joku mediassa keksii sen, että joku on jotain tällaista sanonut ja mediahan näitä tarinoita rakastaa sit, kun ne menee niin kuin tunteisiin ja ne on tällä voimakkaita tunteita herättäviä, niin mun mielestä ei tarvitse omaa pukeutumista eikä toimintaa muuttaa. Otetaan täältä, meillä on sen verran paljon kysymyksiä, että mä yritän jakaa tasaisesti. Siellä on siinä ollut jo pitempään myynti. Se on päällä. Toimii, joo. Mä toimin vapaaehtoisena Punaisessa Ristissä. Olen naapurikunnan puolelta, mutta tämä Muutisilta on mulle läheinen paikka. Ja mä olen nyt käynyt muutaman kerran tuossa tien toisella puolella. Vastaanotto on ollut erinomainen. On sanottu moi, kun olen mennyt sinne. Mulla ei ole ollut mitään siis Punaisen Ristin tunnusta päällä, niin ihan näillä arkivaatteilla olen mennyt sinne. Kukaan ei ole sysännyt minua syrjään, toivottanut tervetulleeksi. Olen ollut aikaisemmin Suomeen muuttaneen miehen tulkitsemana juttusilla näiden siellä asuvien ihmisten kanssa. Ja eilen illalla olin peräkärryn kanssa keräämässä tavaroita ja vaatteita ja kenkiä ja muutakin tavaraa. Ja ne on otettu hyvin siellä vastaan. Puutetta on miesten vaatteista ja kengistä. Että jos teillä niitä on, niin voitte viedä vaikka pussillisen suoraan sinne. Siellä edessä on sitten, annatko mikrofoni siihen eteen? Siinä. Odota, täällä on edessä puheenvuoro. Mä yritän näitä tasaisesti jakaa, niin mahdollisimman moni pääsee ääneen. Jaha, tää on Marita Pirkman tässä, hei. Tyttären äitinä ja naisena esitän sellaisen asian, mitä on tuossa kuullut erittäin monelta. He kiertävät koulun, eivät uskalla lähteä pimeällä ulos. Ja sitten vielä yksi asia, Jarno varmaan osaa tähän vastata. Nyt kun tuolla koulussa on toi maahanmuuttoporukka, siinä on nuorisokeskus, tai nuorisotilat. Lehdissä on ollut muutamia juttuja, että nuorten naisten kimppuun on käyty. Kuinka nuorisoklubin porukka on siellä reagoinut. Sitten mä oon kuullut myöskin sellaista, että joku uhkaa ottaa lapsensa pois tarhasta. Pitääkö paikkansa? Kyllä pitää. Kukas ottaisi tästä? Mennäänkö yleisen turvallisuuden puolella, niin annanko mä Ari sulle tämän? No joo, kiitos. Niin kuin mä tuossa jo sanoin moneen kertaan, että ennustaja en niin kuin ole, mutta niin kuin minkä takia lähdetään itse lietsoon niin kuin jotain hysteriaa tai ajattelee, että niin kuin jos jotain tapahtuu ja pelätään jotain. Me saadaan pelätä täällä kyllä koko ajan jotain. Semmoinen turha pelko pois. Tietenkin tiedetään, että jokainen voidaan vaikuttaa keskustelemalla siellä kotona tietystä asioista. Mulla on 13 vanha tytär, hän lähti kaupungille viime sunnuntaina, kävi hänen kanssaan pienen yleiskeskustelun, missä liikutaan, mitä tehdään.
sehän kuuluu, se on niin kuin normaalia toimintaa. Samalla laillahan me niin kuin voidaan miettiä asioita, että viikonloppuna, niin jos sä lähdet väkisi hakemaan hankaluuksia, niin kyllä ne paikat täältä löytyy. Jotkut on turvallisempia kuin toiset ja sillä omalla käyttäytymisellä pystytään myös paljon asioihin niin kuin vaikeuttaa, mutta semmoinen turha pelko nyt tässä vaiheessa pois ja tavallaan niin kuin lapsillekin, niin luodaanko me itse niille lapsille omalla aikuisella käyttäytymisellä lisää sitä pelkoa? Voisin sen verran vielä sanoa, ehkä jäi tuossa, ei tullut tarkasti sanottua, että meillä tietysti pidetään näissä kaikissa yksiköissä tämmöisiä asukasinfoja tulkin kanssa. Tietysti asioita on paljon, mitä aina pitäisi käydä läpi, että näin täällä ja missä tupakoidaan ja miten täällä asutaan. Mutta tämä on ehdottomasti yksi semmoinen asia, mitä jo aikoina, kun paljon oli vastaanottokeskuksessa töissä, niin käytiin läpi. Ja suurin osa tänne tulijoista tietää, minkälainen on länsimäisiä suomalaisen naisen asema, miten me ollaan itsenäisiä, mikä vapaus täällä Suomessa on myös tytöillä kulkea ja olla vapaasti. Että pyritään tietenkin myöskin tuomaan sitä meidän yhteiskuntatietoutta niin paljon kuin mahdollista. Valitettavasti sitten ne, jotka syyllistyy rikoksiin, on ne sitten suomalaisia tai ulkomaalaisia, niin kaikki tiedetään, että tämmöinen järki-informaatio, kulttuurikasvatus ei välttämättä heille sitten mene, että niitä löytyy meistä kaikista sitten myöskin niitä ihmisiä, jotka haluaa jotain pahaa tehdä. Näissä yhteisöissä, eli näiden asukkaiden keskuudessa, he on itse todella harmistuneita, jos jotain sattuu, eli tavallaan jos joku tekee jotain, koska he siellä tiedetään itse, että se leimaa silloin tosi paljon, että koko porukkaa, siinä leimataan saman tien kaikki 18 000. Ja että kukaan heistäkään ei sitä halua. Että voi olla, että siellä yhteisöissäkin, kun tätä keskustelua pidetään yllä, niin vallitsee toivottavasti semmoinen pieni yhteisön laki. En tiedä sitten, onko nämä ääritapaukset, jotka syyllistyy johonkin, niin ikään kuin päteekö se niihinkään, koska meihin mahtuu niin monenlaisia. Mutta kaikkea me tietysti yritetään niin kuin tälläkin puolella, jotta miten voidaan ennaltaehkäistä mahdollisia vaikeuksia, niin siihen pyritään tekemään kaikkemme. Niin eikä tässä sekin, että kun me ajatellaan, että suurin maahanmuutto tulee kuitenkin tästä meidän niin kuin rajoilta, Viro, Venäjä sieltä, että sitten kun joku näyttää vähän erilaiselta, niin sitten me aina ajatellaan, että no niin, noi on niitä, jotka tekee jotain. Että ei se pidä tälleen, totta kai kaikki on yksilöitä, kaikilla on se oma tarina, jokainen on vastuussa omista teoistaan. Se on se, mitä Suomessa niin kuin, että näin. Ja sitten myöskin se, että emme tiedä, kuinka paljon täälläkin on maahanmuuttajia tässäkin ryhmässä, mutta me emme vaan tiedä, emmekä välttämättä kasvoista sitä näe. Oliko tähän, ja mä toivon, että me keskustellaan niistä asioista, mitkä nimenomaan liittyy tähän Multisillan hätämajoitukseen. Että me on hyvin, ja kiitos teille, olette hyvin valottanut tätä maahanmuuttopolitiikankin taustaa. Mutta me ei tässä nyt niin kuin Tampereella sitä voida muuten ratkaista kuin sillä tavalla, että me ollaan yhteydessä sinne valtion toimijoihin päin. Ja ne ratkaisut... Aha, no otetaan siihen nuoriso... Mä pääsen täältä varmaan nopeammin kuin sinä sieltä. Pääkallon paikalla. No niin, eli mä oon Haapamäen Juha ja toimin tuossa Multisillan nuorisokeskuksella nuoriso-ohjaajana. Ja meillä nyt ei kyllä ainakaan tässä vaiheessa vielä ollut mitään ongelmia sen kanssa, että seinän takana on nyt tämä hätämajoitustila, että ainoa tämmöinen kontakti, mikä tulee mieleen viime viikonlopulta on, että kun lauantaina tultiin ovia avaamaan, niin siellä oli jo muutamat nuoret odottanut sitten siinä lähiympäristössä ovien takana, että koska nuorisokeskus aukeaa, niin ne tuli lähinnä innoissaan puhumaan siitä, että kun joku irakilaismies oli tullut kertomaan tarinaansa ja sitä, että mitä Irakissa on kaikkea tapahtunut, ja olivat sitten innoissaan kertomassa siitä meille, nämä nuoret, että siinä mielessä niin kuin hyvässä hengessä on mennyt kyllä tämä alku meidän mielestä, että ei ole ollut mitään niin kuin konflikteja tai vaaratilanteita lainkaan. Onko joku, joka vielä tähän mennessä ei ole kysymys, mutta siellä takana ei ole saanut esittää? Täällä oli jo nimeltäni. Olisin kirkon perusteelta kysyä, kun uskonnot on niin tärkeitä meille, niin kuin tiedetään, että mikä on Siio ja Sunnian suhde
keskenään ja oliko se kristittyä? Se Peltolampi, mikä se suhde on? Nimittäin nämä on yleisiä syitä, minkä takia tapellaan siellä Lähi-idässä. Voi sanoa, että melkein ainoassa. Joo, ihan tarkkaa tilannetta en tietysti pysty sanomaan, mutta valtaosa tänne tulleista on ymmärryksen ja tiedon mukaan sunnimuslimeja. Irakissahan se tilanne on, että siellä shiat on niin kuin hallitsevana ryhmänä ja nämä sunnit joutuvat siellä niin kuin, erilaisen terrorismin kohteeksi näiden erilaisten joukkojen ja sitten myöskin tämän Isiksen paineessa. Eli molempia ryhmiä tänne on tullut, molempien edustajia. Ei ole ainakaan vielä toistaiseksi tullut esille, että näissä meidän hätämajoitusyksiköistä ja muuten olisi mitenkään niin kuin konflikteja täällä syntynyt. Eli ne on siellä paikan päällä ne konfliktit. Ja sitten voin tässä vielä sen verran sanoa, että olen ollut yhteydessä myöskin paikallisiin molempiin muslimiyhteisöihin ja käydään ja pyritään myöskin saamaan nämä paikalliset tamperelaiset muslimiyhteisöt mukaan tähän, että tämä yhteinen rauha täällä säilyisi. Kristittyjä on hyvin pieni osa tällä hetkellä näistä joukosta, mutta me ei tietysti pystytä, ei millään tavalla tilastoida tällä hetkellä tätä, eikä voitu tilastoida tätä uskonnollista taustaa. Se on, siis tässä vaiheessa tietysti vielä, kun puhutaan hätämajoituksesta, niin poliisi on sitten se taho, joka tekee nämä haastattelut ja muut selvitykset, ja maahanmuuttovirasto sitten siitä päättää. Kysytäänkö maahanmuuttohaastattelussa uskonnosta? Kyllähän tuossa mitä poliisi tekee, niin siinä yleensä käydään aika lyhyesti läpi se, että mikä on syy, että minkä takia on turvapaikkaa hakemassa, ja kyllähän siellä näinkin sitten esille tulee, ja viimeistään sitten siellä maahanmuuttoviraston puhuttelussa niin nämä asiat tulee esille. Onko tähän Multisillan alueen ja tähän Multisillan hätämajoitukseen liittyviä kysymyksiä? No annetaan sinne. Mulla on vanhempaa naisystävää ja näin. Ja niin on pelkotilanne se, että ne ei uskalla oikein sen takia, koska moni ei osaa kieltä. Ja se, että englantihan on aika semmoinen, jota osataan. Ja se, että kuinka ne kommunikoi, jos ne tulevat kysymään ja näin, niin niille tulee heti pelkotilanne siitä, että mitä ne haluavat. Ja tässä mä oon tavallaan, että mitenkä tämmöiset, haluan kysyä vain teiltä, että miten mä voin mun ystäville sanoa, että kuinka ne vanhimmat ihmiset kommunikoi, jos tulee tämmöinen iranilainen, somalainen kysymään niiltä jotakin, että mulla onkin yksi ystävä, se ei ole 2 viikkoa kulkenut mihinkään. Että kuinka he voivat kielellisesti, tämmöiset vanhemmat ihmiset, jos tulevat kysymään vaikka tietä tai jotakin niin kuin näin. Niin tätä haluaisin vain kysyä. No esimerkiksi niin, että voi käyttää eleitä, piirtää, voi näytellä, voi näyttää suuntia. Kyllä ihmiset, vaikka ei osi kieltä, niin kyllä jollain tavalla yleensä tulee ymmärretyksi. Jos se nyt tuntuu hyvin vaikealta, niin sitten vaan pitää... Niin sitten sanoo vaan, että ei ymmärrä, että sitten pyytää jonkun toisen vastaamaan ja laittaa eteenpäin. Niin. Eli jos ei ymmärrä mistä on kysymys, niin silloinhan ei tietenkään voi vastata. Että sehän on tässä vaiheessa selvä. Ja siihenhän SPR ymmärtääkseni myös pyrkii sillä, että siellä on tosi... Onko vielä? Täällä edessä oli kysymys. Odota. Mä otan ensin tänne, niin anna sitten sen taas. Joo, eli tuo siis tänne varapuheenjohtajalle kysymys sillä, että että kun siellä Tampereen hallituksessa päättänyt tiettyjä asioita ja miettinyt niitä asioita, että okei, tänne tulee tämmöinen hätämajoituskeskus. Ja jos tämä on jatkumo, eli siis tarkoittaa, että nyt on 18 000 ja jos tänne tulee lisää koko ajan, niin onko tämä jatkumo tämä hätämajoituskeskus vai? Kun mä en sano siihen vastausta äsken, vaan tuli sitten
vähän eri tavalla keskustella sitä asiasta, vaan että onko tämä jatkumo, että jos ei täällä pysty oikeasti ihmiset olemaan, niin miksi tämä on niin edes hätämajoituskeskus? Että se on niin kuin, se vähän sotii niin kuin vastaan kaikkiin. Joo, siis kyllähän tuo koulutila käy väliaikaiseksi majoitustilaksi. Ja nimenomaan juuri niin kuin mä koitin siinä sanoa, niin ajatus on se, että se tyhjennetään mahdollisimman nopeasti. Ei meillä niin kuin ole tarkoitus, tai me toivotaan, että se tulijoiden määrä vähenee niin paljon, että me ei tarvita enää Tampereella hätämajoitustiloja, ainakaan tässä mittakaavassa, kun niitä on tällä hetkellä. Ja me pystyttäisiin siirtämään se mahdollinen hätämajoituskin pois kouluilta johonkin siihen paremmin soveltuviin tiloihin. Ja nimenomaan se, että ei tarvitse pitää sitä lattian majoitusta, vaan me pystyttäisiin tarjoamaan ihmisille omia huoneita tai jotain siihen asumiseen paremmin soveltuvia tiloja. Ja sitten tietysti tulee sellainenkin, että jos meillä on ympäri vuorokauden tuollaisissa koulutiloissa niin iso joukko ihmisiä majoitettuna, niin se esimerkiksi niin kuin, vesijohtoverkon ja viemäreittenkin, ei oikeastaan verkon, vaan sen talon niin kuin, rakenteitakin voisi jossain vaiheessa niin kuin, haitata, että mitä nopeammin niistä päästään ihmiset siirtään hätämajoituksesta pois, niin sitä parempi ja siihen pyritään. Mutta koska se tapahtuu, niin mä en valitettavasti osaa siihen vastata. Sitten oli siellä takana. Niin tosiaan, kun tässä nyt paljon lietsottiin tätä ihmeellistä hysteriaa taas sitä, että pelätään ulkomaalaisia ja muuta, niin muistuttaisin tietenkin ihmisille sen, että jos nyt tuijotetaan johonkin tilastoihin ja muihin, niin kyllä esimerkiksi joku keskiverto perussuomalainen kunnanvaltuutettu tai kansanedustaja on tehnyt niin kuin prosentuaalisesti, heillä on paljon suuremmat tällaiset rikoksentekotilastot kuin keskiverto irakilaisella maahanmuuttajalla, että jonkinlaista tällaista niin kuin perspektiiviä tähän toivoisiin. Joo, mutta kysyisin tämmöistä ihan konkreettista asiaa. Mä en tiedä, kuuluuko tämä nyt nimenomaan tämän asian alle, mutta ajattelin, että en viitsi montaa puheenvuoroa itselleni hamstrata, niin kysyn sen tässä yhteydessä. Puhuitte molemminpuolisesta kotouttamisesta. Siinä on tällainen, onko siis näihin tällaisiin toimenpiteisiin esimerkiksi ryhdytty, että tarjottaisiin esimerkiksi kielikursseja suomalaisille vapaaehtoisille, niille, jotka haluavat auttaa tässä työssä jatkossa ja ovat valmiita vaikkapa sitoutumaan siihen pitempiaikaisesti. Onko tällaisille suomalaisille vapaaehtoisille tarjolla esimerkiksi nyt vaikkapa jotain arabian kielen tai kurmansin kielen tällaisia kunnollisia koulutuksia? Onko tällaisia mahdollisuutta vai ovatko nämä liian pitkän tähtäimen juttuja, että niihin haluttaisiin ryhtyä? Loistava idea. Tiedän kyllä siis työväenopistossa ja kansalaisopistossa taitaa ainakin arabia on semmoinen kieli, mitä Tampereella voi jo opiskella, mutta tosiaan tietysti se on tärkeää, että me järjestetään matalan kynnyksen suomen kielen kursseja tai jotain keskusteluryhmää jo tässä vaiheessa, mutta toi varmaan voisi kiinnostaa monia, muun muassa multisiltalaisia se, että he nyt voisikin opiskella arabiaa ja saisi muutamia arabian sanoja ja voisi niitä sanoa. Mä uskon, että se olisi aivan mieletön kädenojennus myöskin sitten heille. Eli kaikki ideat otetaan vastaan siis. Ja tämmöiset ideat siitä vapaaehtoistyöstä tai toiminnasta, niin voi myöskin, niin kuin minulle nimi lienee jossain Marja Huttunen, ja sitten meillä on tosiaan erikseen siihen nimetty vielä yksi henkilö, joka yrittää vähän niin kuin saada näitä asioita alulle, että saataisiin. Mutta tietysti niin kuin tässä tuli jo esiin myös keskukseen, tai tänne hätämajoitusyksikköön voi niin kuin kolkutella suoraan ovelle ja tarjota jotain ideaa, että mennään kahville tuonne seurakuntatalolle tai mitä vaan, että sekin on ihan mahdollista suoraan järjestää. Tähän vielä SPR ja sitten seurakuntien edustaja. Meillä on esimerkiksi maahanmuuttoneuvonnan kanssa, maahanmuuttoinfon kanssa yhteinen tandem. Eli siellähän on, että parina voi opetella, että jos toinen haluaa oppia suomea ja toinen opettaa sitä arabiaa, niin me etsimme henkilö, joka puhuu arabiaa ja he voivat opettaa toinen toisilleen sitä. Toki tässä vaiheessa arabia ja persia ei ole ollut ne suosituimmat kielet, mitä Suomesta on halunnut oppia, mutta että kyllä heitä löytyy meiltä. Joo, sen verran vielä, siis todella hyvä idea näinkin päin, eli tällä tavalla sitä vierasta kieltä oppii. Mutta me ollaan tässä maahanmuuttajapiirissä täällä Tampereellakin niin
ja muutenkin niin laajemmaltakin hyvin paljon nyt pohdittu tätä, että kuitenkin se kaikkein oleellisin asia on, että nämä maahanmuuttajat mahdollisimman nopeasti oppivat tätä paikallista kieltä, eli suomen kieltä. Se alkuvaiheessa tämä toisen kielen osaaminen on tietenkin tärkeä, mutta se on esimerkiksi työllistymisen esteenä ollut ihan selkeästi se ykkösasia, että se suomen kieli ei ole. Ja kun mä mainitsin tämän alkuhankkeen, joka meillä on tulossa toivon mukaan, niin sen perusidea on juuri se, että ihan heti ensikontaktista lähtien aletaan puhua suomea. Koska se on sitten se tapa, jolla se niin kieli opitaan, eli puhumalla sitä suomea. Tätä on nyt niin kuin laajasti, että tätä me käytiin vähän tuolla Hollannissakin tutkimassa, että se on vähän sama idea, että se paikallinen kieli täytyy oppia mahdollisimman. Mutta oikein hyvä ajatus myöskin tämä toisen kielen opiskelu. Joo, saat, mutta täällä oli jossakin, siinä oli viitattu jo jonkun aikaa. Joo, semmoista olisin kysynyt seurakunnan edustajalta, että onko esimerkiksi tämä tila, mikä olisi niin kuin tien toisella puolella käytettävissä johonkin suomen kielen tunnin pitämiseen? Tuo takana sukunimikollegan eli Heidi Repo siitä paremmin tietää, mutta että juuri tänään olemme tästä asiasta siitä tehneet suunnitelmia, että on olemassa vapaaehtoisia ihmisiä, eli tuolla nostakseni Heidi vähän kättä. Joo, eli mulle voi myös lisää tulla suomen kielen opettajia. Meillä on jo aikamoinen hyvä joukko, joten me lisää tänne opettajia. Meillä on 2 päivänä viikossa täällä opetusta, mutta sen lisäksi ymmärsin myös, että tuolla hätämajoitustilassa on myös omaa opetusta ja meillä on keskustassa opetusta, että meillä on tarjolla useampia eri paikkoja ja hetkiä, missä voi tulla. Ja ehdottomasti toivon, että paikallisia asukkaita tulee tänne, kun sen tunnette tänne ympäristössä. Tämä on mulle ihan uutta maaperää suorastaan sanoen. Niin te tiedätte myös täällä on paikalliset palvelut, mitä täällä on tarjolla, missä on lähikirjasto ja niin poispäin. Niin ihan hyvä, että on jotain sellaisiakin ihmisiä, jotka tulee ihan ihmisistä naapurista. Mä vedän nyt tässä vaiheessa vähän yhteen, mitä me on tähän mennessä käyty läpi. Eli me on puhuttu turvallisuudesta, nimenomaan täällä Multisillassa ja sitten tästä yleisestä turvallisuudesta ja mikä on kaupungin ja poliisin työnjako tämän turvallisuuden takaamisessa. Sitten on käyty läpi tätä kotouttamisprosessia sekä valtakunnan tasolla, SPR:n näkökulmasta, kaupungin näkökulmasta, että myös siitä, mikä on sitten täällä alueella. On käyty läpi vapaaehtoistyötä ja siihen täällä on tullut hyviä ideoita. Ja ainakin minun näkökulmasta, mitä tässä nyt jos sen verran puheenjohtajan valtaa saa käyttää, että vedän tämän yhteen, niin musta näyttää aika uskomattoman hienolta, kuinka paljon tätä Multisillasta, tästä ympäristöstä löytyy erilaisia yhteisöjä ja hankkeita. Ja itse asiassa täällähän on aika monessa asiassa näköjään lähdettykin jo liikkeelle. Että tämä on kyllä siinä mielessä tämmöinen, niin kuin täällä sanottiin, niin vihreä linja, niin on kyllä näköjään aika hyvin pyörähtänyt jo käyntiin. Onko jotakin sellaista asiaa, mihin et ole saanut vastausta, mikä on jäänyt vielä mietityttämään? Siinä on sinun edessä, ei ja tällä puolella ensin, sitten sinne taakse. Eli sieltä kysymys. Onko nämä seurakunta on pitänyt mainita kielikursseja täällä mä itse asun maahanmuuttajan kanssa, joka näitä kaipaa. Onko nämä tulossa jatkossakin avoinna sinne, että sinne pääsee myös muut maahanmuuttajat opiskelemaan suomen kieltä? Ja toinen kysymys, mikä niin tähän hyvin suoraan asioihin, mikä on se kanava, jonka kautta tiedotetaan tähän liittyvistä tilanteista, että kun tulee uusia on tulijoita, vaihtuu tulijoita, tulee muutoksia ja näin edelleen, niin mä haluaisin, että mä tiedän mitä mä seuraan, niin mä voin jakaa talon asukkaille sitten taas. No, Tampereen kaupungin puolesta tampere.fi netissä, eli kaikki meidän tiedotteet tulee sinne. Twitter-tili @tamperekaupunki on yksi Facebook-sivulla, mutta Twitter on tässä tietysti nopeampi. Ja sitten tietysti meidän tiedotteet lähtee medialle, eli paikalliset mediat. Niin Yleisradio, Aamulehti, Tamperelainen, paikalliset lehdet, eli he saa myös kaikki meidän tiedotteet. Sitten muista asioista tietysti niin poliisi toki hoitaa omansa, eli viranomaisviestinnän se, mikä poliisille kuuluu, niin he hoitaa sen itse, mutta saman periaatteen mukaisesti. Eli Tampereen kaupungin puolesta niin voin sanoa, että tampere.fi ja sitten tiedotteet mediasta. Mutta media sitten julkaisee tietysti niin kuin oman, päättää itse journalistisesta sisällöstä, eli
sen mukaan. Mutta siellä oli takana kysymys. Joo, ehkä ihan näin veronmaksajana kiinnostaa tietää, että paljonko esimerkiksi tämä Multisilan laitoksen ylläpitäminen maksaa kuukaudessa, koska valtiolla ei mitään rahaa, ne on veronmaksajana jotain lainattua rahaa. Ylipäätään, että kannattava bisnes SPRlle on tämä vastaanotto-homma. Ja eikö se olisi kaikkien puolesta järkevintä, että jos suljetaan tai rajakoja enää enempää tiloja ja palautetaan Ruotsiin, koska siellä ketään todennäköisesti ei vaikuta? No joo, sen verran voi sanoa, että siihen Ruotsin rajan sulkemiseen tietysti Tampereen kaupunki ei voi vaikuttaa, mutta just tänne tullessa kuulin Ylen uutisista, että Ruotsi on tiukentanut kontrollia siellä, eli yrittää sillä tavalla myös Ruotsi hillitä sitä rajalle tulevia. Mutta kustannuksista, kumpi teistä osaa vastata? Joo, tää lähti niin rytinällä käyntiin, että nyt tehdään budjettia, vaikka tässä on jo touhuttu 3 viikkoa, että yritetään virastotalolla miettiä, että mitä tämä maksaa. Mutta siis valtio, tosiaan siis kunta lähettää laskun kaikista kustannuksista valtiolle ja tietysti valtio olemme me. Jotenkin se raha täällä kiertää se taas verojen ja kulutuksen kautta takaisin, mutta siellä on yksi sellainen summa kuin 43 € per henkilö. Voisi olla, on tavallaan semmoinen ohjeellinen summa, minkä kunta tai tämmöisen majoituksen ylläpitäjä voi valtiolle, minkälaisen laskun voi lähettää. Se 43 € pitäisi silloin sisältää kaiken, mikä liittyy siihen majoittamiseen. Per vuorokausi per henkilö, niin että siitä voi laskea, että mitä se tietenkin todelliset kustannukset me laskutetaan, mutta se on semmoinen ohjeellinen, meillä ei ole vielä siis sen tarkempaa tietoa. Tämä maksaa todella paljon, mutta tällä hetkellähän Suomella ei ole vaihtoehtoja, koska täällä ei kukaan taivasalla kuitenkaan tuolla Turuilla ja teillä voida jättää kuljeskelemaan, tähän pitää nyt tarttua, mutta että kustannuksia ilman muuta syntyy ja on samaa mieltä, että ei voi aina sanoa, että valtio maksaa ne, koska me ollaan kuitenkin siinä se. Oliko sulla, Anu, tähän jotain? No vastaanottokeskuksessa asuva henkilö, esimerkiksi tuossa hajasijoitetussa mallissa, jossa asukkaalla on oma asunto siinä kerrostalossa, tai siis vuokra-asunto, niin hän saa kuukaudessa 316 €, jolla hän itse maksaa omat puhelinkulunsa, matkansa, mitä hän ostaa paikalliselta kaupasta, kuljetuksensa, ja käyttää niitä kunnan palveluita sillä rahalla, mitä hän kuukaudessa saa. Sitten se 317 € on, kun hän tekee itse sen ruoan siellä omassa kodissaan, mutta sitten jos se semmoinen vastaanottokeskus, missä se ruoka tuotetaan niin, että hän käy sen syömässä sitten niin kuin valmiiksi, niin se on sitten huomattavasti pienempi se kuukausisumma. 3 € päivä. Juuri näin, 3 € päivä per henkilö. Tätä vastaanottorahaa. Mutta eikö eihän ne saa sitä vielä, kun ne on ei kun vastaanottokeskuksessa, kun Niin, siis ei hätämajoituksessa, vaan vastaanottokeskuksessa. Vastaanottokeskuksessa. Myös hätämajoituksessa asuva henkilö saa vastaanottorahaa. Ja se on noin 3 € päivä. Jos on pariskunta, niin se on vähän vähemmän ja lapsilla vähän vähemmän. Ja se johtuu just siitä, että siellä tarjotaan se ruoka. Meillä itse asiassa huomenna voi olla tuolla jonoa tai ruuhkaa tuossakin yksikössä, koska ensimmäistä kertaa Tampereella saadaan näitä rahoja huomenna jakoon, ja ollaan pussitettu nyt 500 pussia 40 suunnilleen, niin että saadaan tavallaan heillä on oikeus siihen siitä, kun he ovat rekisteröityneet Suomeen. Ja se on tietysti joku raha, minkä voi täällä sitten kuluttaa, mutta hyvin pieni niin kauan kuin tämä ruoka ja kaikki muu palvelu on tarjolla. Niin, ja minä vastasin vain vastaanottokeskuksen puolesta. Joo, eli kun tässä kysyttiin, miten näihin seurakunnan kielikursseihin, me ehkä puhukaan niin kursseista, vaan semmoisia keskusteluryhmiä tai mitä, ne on todellakin avoimia kaikille, eli ja Heidi tietää, niin. Suomen kielen opettajiksi voi ilmoittautua mulle, sitä kautta pääsee Eli, mukaan. ja, mutta myös kaikki maahanmuuttajat ovat tervetulleita ilman muuta, eli siis se on sellaista juuri tarkoitettu siihen, että siellä kohdataan, keskustellaan, tutustutaan, että se ei ole mitään tämmöistä niin kuin, virallista kielikoulutusta, vaan ihan juuri sitä semmoista arjen kielen oppimista ja yhdessä oppimista. Mistä saa lisätiedon tästä? Joo. Mistä saa lisätietoja tästä ja sitten... Meidän nettisivulta varmaan löytyy. Vapaaehtoistyöhön meidän Norma
monesti haastatellaan ja sitten täytetään sitoumuslakkoista, että alkaa vakuutukset voimaan ja muuta, että mennään ihan normaalikaavan mukaan tässäkin asiassa. Suurella sydämellä vapaaehtoistyö.fi Tampereen. Täällä sivussa on kysymyksiä. Kiitos. Oliko tässä reunassa, jos mennään järjestyksessä? Iltaa. Mua kiinnostaa, niin kun, onko pakolaisille tehty terveystarkastukset, kun ne tulee tuolta rajalta. Että monia vakavia sairauksia on juuri siellä Lähi-idän suunnalla. Täällä on meillä joillakin rokotukset, joillakin ei. Eli minkälaisia vakavia lääketieteellisiä seurauksia tässä voi olla niin tulossa, tuberkuloosia. Ja sitten vaan eläimetkin joutuu karanteeniin pariksi viikkoa ennen kuin ne pääsee tänne. Ota meidän yksityiskohtaisesti sairaanhoitaja tästä ohi tämän pöydän. Joo, hei vaan. Mä olen Laura Vilanderman, SPR:n johtava sairaanhoitaja. Eli vastaan vastaanottokeskusten turvapaikanhakijoiden terveydentilasta. Eli periaate on turvapaikanhakijoilla se, että noin 2 viikon sisällä pitäisi tehdä terveystarkastus, jossa seulotaan nämä vakavat tartuntataudit. Ja silleen helpotuksena kaikille voin sanoa, että nyt kun suuri osa tulijoista on irakilaisia, niin kaikki irakilaiset ovat pääsääntöisesti, heillä on rokotusohjelma. He on rokotettu tuberkuloosia vastaan, B-hepatiittia vastaan ja MPR ja niin edelleen. Että heistä, siis minun työurani aikana niin heissä kenessäkään ei esimerkiksi ole ollut koskaan HIV:tä, ei tuberkuloosia ja niin edelleen, vaikka näitä seulontoja on tehty. Että nämä tämmöiset vakavien tartuntatautien uhkat on tullut yleensä jostakin muualta ja yleensä nekin tulee idästä, niin kuin Suomessa on tapana ollut, idästä se uhka tulee. Eli siitä mä en olisi hirveän huolissani, mutta toki heille sitten kun he ovat täällä Suomessa, niin aloitetaan uudelleen esimerkiksi poliorokotukset. Ja tehdään tämä seulonta niille, jotka on oireellisia, niin otetaan keuhkokuvat ja niin edelleen. Vastaisiko kysymykseen? Hyvä, kiitos. Täällä rivissä oli sitten seuraava kysymys. Kysymykseni on aivan sama, eli mä olisin kysynyt, että onko tässä hätämajoituskeskuksessa nimenomaan Tampereen seudulla aloitettu rokotusohjelmat, ei vastaanottokeskuksissa, vaan sehän on liian myöhäistä, jos siellä hätämajoituksessa joudutaan olemaan kauan aikaa ennen kuin päästään vastaanottokeskukseen, niin onko näitä rokotusohjelmia aloitettu täällä. Sitten yksi kysymys vielä on se, että tietääkö nämä henkilöt, ketkä asuvat näissä kouluilla, he asuvat hätämajoituksissa ja olosuhteet siellä ovat hätämajoitusolosuhteet ja niitä pitää niin kuin arvioida sen mukaan, minkälaiset olot siellä on. Olothan voi olla aika alkeellisia, mutta kuitenkin on hätämajoituksia. Sitten vielä vapaaehtoistyöstä sen verran, että hätämajoituksen aikana, jos vapaaehtoisia hirveästi käytetään kielikursseja ja kaiken maailman kursseja ja muuhun, niin meneekö se hukkaan se työ? Toki keskustelupiirit on ihan ok ja tervetuloa vieraat, mutta se, että hätämajoituksen aikana ruvetaan vetämään kovasti sellaisia kursseja, niin silloin vapaaehtoisten työ ehkä menee hukkaan, kun niistä ehkä puolet aloitetaan takaisin. Onko Anu tähän? Elikkäs Marja Muttunen vastaa. Joo, hyvä kun tuli. Mä äsken ajattelin, että pitää huikata, miten hätämajoituskeskuksen terveydenhuolto on järjestetty. Lähtökohtaisesti niissä ei järjestetä kuin akuutti terveydenhuolto, niin kuin mä alussa sanoin. Me odotetaan just tarkempia tietoja, odotetaan nyt kun tämä venyy, niin mikä on terveystarkastuksen tilanne. Meillä on Tampereen kaupungilla se vastuutettu ja toi valtio käyttää tätä yksityistä terveystaloa, että siellä on valmius aloittaa ne rokotukset vaikka heti, mutta odotetaan sitä viimeistä ohjeistusta. Tällä hetkellä kyllä jo tarkastetaan siis lapsia, niin kuin sanoin, kun koululaiset pääsisivät aloittamaan syysloman jälkeen koulun, niin heille tietysti tarkastukset ja aloitetaan rokotukset. Ja sitten pienet lapset ja nämä raskaana olevat, no ei heille ei rokotuksia tule, mutta tavallaan terveyden tarkkailu. Tässä ollaan todella niin kuin, ikään kuin ajan hermolla. Meillä on aika usein näissä tilaisuuksissa ollut mukana tartuntatautien vastuulääkäri tuolta Pirkanmaan sairaanhoitopiiristä on hänen kanssa. Eilenkin matkustelin tuonne Orivedelle, niin tuntuu, että sillä puolella on asia aika hyvin jotenkin ohjeistetaan myöskin tuolta sairaanhoitopiireistä ja he varmasti niin ovat tämän tilanteen kanssa tosi tarkkoja. Nämä asukkaat, jotka asuu, niin he tietävät, että kyse on tämmöisestä väliaikaisesta majoituksesta, mutta se on aina hankala, koska ihmiset myöskin haluaisivat eksaktia tietoa, että no miten kauan tämä kestää. Ja nyt kun meidän valvojat ei tuolla pysty ollenkaan sanomaan ja on kyllä kuullut,
tavallaan sit helposti valvoja saattaa, että no toivottavasti vain pari viikkoa ja sitten sen jälkeen siitä puhutaan jo totuutena, että on pari viikkoa ja sitten taas pari viikon jälkeen selitellään, että ei tämä ollutkaan pari viikkoa, että heillä on sama ongelma tai haaste siinä, että he ovat epätietoisia siitä, että miten kauan tämä kestää, mutta tietävät kyllä, että tämä ei ole niin vastaanottokeskus, missä he tulevat odottamaan sitä päätöstä. Ja se tietysti aiheuttaa turhautumista ja senkin takia kaikki tämmöinen toiminta, on se sitten vaikka sitä suomen kielen opiskelua, vaikka he eivät jäisi Suomeen asumaan, niin mä näen, että kaikki toiminta ihmiselle on parempaa kuin se, että sitä maataan ja odotetaan ja mietitään, että miten kauan mä täällä oon. Että en näe, että se koskaan menee hukkaan minkään kielen opiskelua, ainakin se sillä hetkellä aivomystyröitä vähän rassaa, niin se tekee aina hyvää. Sen verran haluan lisätä, että Punaisen Ristin hätämajoituksissa Kaivannossa ja Forssassa, mitä meillä on, niin on aloitettu kyllä jo terveystarkastukset. Siellä on. Semmoinen juttu, kun mä asun Peltolanilla ja siellä hän asuu sitten siellä naisten turvakodissa kanssa jotenkin perheitä. Mitäs sanoa, jos mä innostun, kun mä asun siinä vieressä? Mennään sieltä perheen ja mennään meille vähän hommiin. Hakataan vaikka klapeja. Ja entäs siis, jos on tullut itsensä polveen hirveellä? No äkkiä voisi sanoa, että ehkä se klapiteko on sen verran suomalainen, että jos ihminen on tullut esimerkiksi Lähi-idän kaupunkiolosuhteista, niin mä luulen, että se vaatii pikkusen harjoittelua, että ei ehkä sitä Fiskassi 2400 kannata ottaa etukäteen. Mutta vapaaehtoistyöhön, siis mitä aktiviteetteja ja muuta on, niin sitten kannattaa tosiaan ilmoittautua kaupungille. Ja tämä on tosiaan tullut niin nopeasti, että meillä ei ole vielä ehtinyt pyörähtää käyntiin se semmoinen koordinaatio, että tässä nyt on hoidettu nämä akuutit tilanteet pois. Tai Punaiselle Ristille, kyllä. Eli tässä palvelussa muun muassa ja seurakunta. Eli voi valita Tampereen kaupunki, SPR tai täällä esimerkiksi seurakunta. Niin voi ilmoittautua vapaaehtoisesti. Se ei siis mene niin, että mä voisin kävellä vaan sinne, että tulkaisi joku. No ei mielellään. Joo. Että ehkä siellä on myös hyvä siellä vastaanotto- tai hätämajoituksessa tietää jonkun, että tämmöistä on ja missä ne ihmiset oikein sitten liikkuu, että ei sieltä käy jokainen hakemassa vesuriporukkaa sitten. Ja sitä paitsi yksi tärkeä juttu muuten, jos aiotte raivata pensaikkaa, niin varmistakaa kaupungilta lupa. Se ei nimittäin ole aivan itsestäänselvä, että niitä saa mennä kaupungille. Varmaan hyvä olla talkootyövakuutus. Talkootyövakuutus ja kaupungilla lupa, että saa kaataa ne puut. Tällä suomalainen byrokratia tällä kevyesti lilluu tässä päällä. Se on erittäin hyvä. Onko nyt vielä semmoisia tähän multisillan tilanteeseen? Meillä alkaa kellolla, meillä ei ole sinällään kiire mihinkään, mutta kello lähestyy 7, että jos ei nyt lähdetä toiselle kierrokselle, niin... Lyhyesti kysyisin vain, että tiedätte vaatekeräystä ynnä muuta tavaraa on valtavasti Punaiselle Ristille, että onko jotain akuuttia, mitä on, mistä on tarve? Hammasharjoja, uusia hammasharjoja, ei mitään käytettyä, niitäkin on nähty. Tuokaa paketissa olevia hammasharjoja. Ja konttitavaratalo, sinne viekkää. Me haetaan siihen, että tyhjennetään kerran päivässä ja laitellaan sen mukaan. Ja todellakin miesten hyväkuntoiset vaatteet ja kengät. Ja mun mielestä hyvä sääntö on semmoinen, mitä sä voisit itsekin ostaa kirpputorilta tai antaa ystävälle lahjaksi. Mikä linna on kontti? Lielahti tavarata. Se on meidän Punaisen Ristin kirpputori. Eli se on Sellukatu 5 Lielahdessa on konttitavaratalo, sinne voi viedä. Täällä oli ensin seurakuntien mukaan. Joo, itse asiassa haluan sanoa jo suurimman osan, mutta myöskin eilen kun kyselin tätä, niin pipoja, hanskoja, näin. Talvivaatteita, eli nyt kun pakkanen tuli, niin, ja nimenomaan siis tosiaan miehet, mutta myöskin naisten talvivaatteita, ainakin Julkujärvelle takkeja tarvittiin. Ja lapsille. Mutta ennen kaikkea nyt tosiaan näiden miesten vaatteiden suhteen on pulaa, me on niitä kerätty kanssa, mutta tarvitaan. Ja mä muistutan tässä semmoisesta asiasta, että muun muassa villasukkakeräys on käynnissä, jotka on käsityöihmisiä, niin villasukki. Ja mä tosiaan toimin tuossa Sääksjärven Punaisen Ristin osastossa ja meillä on tällä viikolla keräys menossa. Eilen olin tässä Multisillassa, huomenna olen Kuljunkartanolla,
torstaina Vuoriksessa ja perjantaina Sääksjärven S-Marketin parkkipaikalla kello 16-18 näinä päivinä voi tuoda Peräkärryyn tavaraa. Ja toivotaan tosiaan näitä miesten vaatteita ja kenkiä ja talvivaatteita lähiöllä. Paljon kiitoksia lahjoituksesta. Tämän lähialueen pappina on ilo nähdä näin suuri joukko tässä tilassa ihmisiä ja kuulla niin paljon positiivisia asioita. Mä ajattelisin ainakin, että en mä tiedä mitä kaikkea me itse kukin osataan tehdä, mutta sanotaan, että ystävällinen ihmisen kohtaaminen ja ystävällinen tervehtiminen niin meidän suomalaisten kesken kuin sitten myöskin näiden vieraampia ihmisten kesken, niin mä ajattelin, että se ei ole meiltä koskaan pois, vaikka sitten nämä ihmiset lähtisivätkin täältä Suomesta pois. Joo, mä oon Matti Helminen, mä oon maalta muuttaja. Mä oon asunut 39 vuotta Tampereella ja oon hyvin kotoutunut. 37 vuotta tuossa Kitinition kadulla. Tässä Marita lähtikin jo pois, kun sanoi, että joku oli ottanut lapsensa pois tarhasta, niin mä haluaisin tähän viime viikon järkkyuutisen näistä hoitokodeista sanoa, että hakekaa mieluummin vanhuksenne pois tuolta hoitokodeista. Mä olen myös maaltamuuttaja, mä olen Kemimaalta kotoisin, mutta ei me olla enää mitään maalaisia, me ollaan nykyisin kuntamuoton rajoitteisia. Onko vielä jotakin uusia? Siellä ei ole siellä takana, saatko mikrofonin sinne? Mä oon toisessa peruskoulussa, mä opetan maahanmuuttajataustaisia lapsia ja haluaisin kysyä, että jos me haluttaisiin oppilaiden kanssa tehdä jotain yhteistyötä, että jos me esimerkiksi haluttaisiin mennä laulamaan niille maahanmuuttajille ja ehkä opettamaan joku laulu, tai sitten mä ajattelin, että kun siellä Koukkuniemessä olisi myöskin mummoja, että me voitaisiin laulaa koko sille porukalle, että jos voisi vaikka tällä tavalla yhdistää voimia, niin mitä kautta kun kaikki tällaiset lupa-asiat täytyisi järjestää, ja onko se mahdollista, ja voitaisiin olla askarella ja viedä jotain semmoisia terveisiä ikään kuin, että olette tervetulleita tänne, me ajatellaan teitä. Onko tämmöinen yhteistyö mahdollista? Itse asiassa mä oon jo vähän tehnytkin semmoista, mutta onko se ollut luonnollista? Siis ehdottomasti kiitoksia. Tämä meidän varmaan sinne meidän tampere.fi-sivuille laittaa vielä nämä mun yhteystiedot, että on munkin kautta niitä tarjouksia, että tällaista voitaisiin tehdä, niin laittaa. Ja mä laitan tälle meidän koordinaattorille, kun tätä toimintaa järjestää. Meillä on sellainen sovittu systeemi, että kun meillä on monta yksikköä, niin vähintään kerran viikossa näiden vastaavien ohjaajien kanssa sitten tavataan. Ja tämä koordinaattori kertoilee, että mitä toimintaa olisi tarjolla ja mitä onko jossain alueella jotain, tai esimerkiksi tämmöinen tulisi Koukkuniemeen, niin sitten se vastaava ohjaaja kyseistä paikasta ottaa koppia ja sitten pääsee sopimaan tarkemmin. Että vaikka olisi ihana sanoa, että tervetuloa vaan, mutta se on tosiaan näin, että parempi tosiaan tämän koordinaation kautta, niin siellä osataan sitten varautua siellä ja tiedetään kuka milloin missäkin tulee, mutta ehdottomasti tervetuloa vaan. Mutta mulle tosiaan voi laittaa kaikista näistä viestejä, eli maria.huttunen.tampere.fi, mutta laitetaan tää vielä me johonkin tiedotteeseen, ei tarvitse nyt muistiin painaa. Hyvä. Näyttääkö siltä, että aletaan olla valmiita? Ja eihän, siis tietysti jos herää kysymyksiä tai jotakin tulee vielä mieleen myöhemmin, niin sitten ilman muuta Marian kautta meille kaikille voi laittaa kysymyksiä, eli tulee ne. Mäpä sanon vielä Mikko Aaltoselle tässä vaiheessa. Joo, kiitos. Mä kauppalaispormestarina haluan kiittää teitä kaikkia tästä illasta. Mun mielestä keskustelu on ollut hyvää, kysymykset on ollut hyviä ja mä toivon, että myöskin vastaukset on ollut semmoisia, että tilanne on selkiytynyt ja olette saanut vastauksia näihin kysymyksiin. Ja me ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, että suomalainen yhteiskunta on tässä vähän haasteen edessä, mutta kyllä mä sen itse näen sillä tapaa, että tämä maa, tämä kansa ja tämä kaupunki, niin kyllä me ollaan vähän vaikeimmistakin asioista selvitty. Että mä toivon, että mennään nimenomaan sillä suomalaisella tavalla eteenpäin, että rauhallisesti ja maltilla, mutta silti samaan aikaan rohkeasti, niin me tästäkin haasteesta tullaan selviämään täällä Tampereella ja Suomessa. Kiitos.